Oikein loistavaa päivää kaikille. Se on Jere täällä ja tällä kertaa pelataan NHL. Ja tänään on IFK vastaan Jyppi, tai sanoisiko HIFK tai HIFK. Mutta kuitenkin mennään pelaamaan. Let's go! Siitä lähtee Backstrom. Miten tuo meni ohi? Se olisi muuten varmasti mennyt, mutta kuitenkin Backstrom torjuu. Panninen ei saa maalia siitä. Lennart Petrel tulee sieltä hienosti, mutta torjuu. Tuokkola. Vähän menee nämä sanat sekaisin, mutta älkää välittäkö, mulla on aina näitä, kun mä kuvaan videota. Ja seuraavaksi tulee vielä. Tuleeko maali? Tulee. Siinä vähän tuli moka tuolla Backstormilla, tuli liikaa eteenpäin ja siitä yritti ottaa vielä kiekon, mutta veto tulee jo ennen sitä. Siinä näkyy noin. Siinä tuulettelee Tuppurainen. Partanen lähtee hyökkäämään, katsotaan tuleeko siitä mitään. Hän katselee vielä, että olisikohan siellä vapaita paikkoja. Katsotaan. Tulee kuitenkin jotain vapaata paikkaa, mutta kuitenkin todella hienosti menee sieltä jalkojen välistä vielä. Sitten siinä vielä moikkailee katsojille, katsokaa siitä ihan sieltä patsujen vierestä. Ja siinä tuulettelee itse Partanen ja katsotaan, sieltä lähtee Pilman. Backstrom tulee hienosti torjuu. Siis miten se torjuu? Osuuko maila siihen? Taas osuu maila. Just ja just maila osui siihen. Jos ei olisi osunut, se olisi varmaan ollut maali. Mutta katsotaan, Juuso Puustinen tulee sieltä. Hyökkää, hienosti yrittää. Mutta rystyllä ei kuitenkaan tule maalia. Ja siitä vielä vetää tommosen maalin tuosta. Siinä näette hänet vähän pettyneenä. Mutta tämmöstä on urheilu. Katsotaan, sieltä tulee veto, mutta kuitenkaan se ei mene. Tavi yrittää siitä vetää rystyllä, mutta ei mene, ei mene. Ja silleen, ja katsotaan, sieltä tulee Eronen, 42 numero, hienosti kikkailee, ja se on jopa maali. Kikkailu ei ollut kuitenkaan huono idea, vaan siitä hän vetää kuitenkin maalin hienosti alakulmaan. Ja siinä näkyy, sinne menee. Ja saattoi mennä myös tolpankin kautta. Siinä tuulettelee Eronen. Sitten sieltä lähtee Kolehmainen. Pitää. Ja siinä on vähän Lassila, ei Lassila vaan Backstrom. Siitä vähän mokaa tekee, luulee että vetää tuonne alakulmaan, mutta se meneekin yläkulmaan. Ja siinä tuulettelee sitten Kolehmainen. Elkins tulee sieltä. Numero 92. Kikkaa vähän siinä ja yrittää vetää maalia, mutta kuitenkin se osuu maalivahtiin. Niin ei tule maalia. Siinä näette taas pettyneen naaman. Backstrom tulee ja torjuu hienosti. Siinä näette hänet. Ja nyt lähtee Roope Hintz. Katsotaan, onko hänellä taitoa? Ei ole, mutta todella lähellä oli kuitenkin. Juuri ja juuri maalivahti yletti tuosta. Ja Backstrom lähtee sieltä rohkeasti. Ja se ei mene maaliin kuitenkaan. Ouhivaara yritti siinä ehkä yläkulmaa, mutta se ei kuitenkaan auta. Joonas Rask vetää vähän tuolla tavalla, että sitä ei valitettavasti lasketa. Mutta olisi ollut muuten todella hieno maali, jos olisi laskettu. Mutta tässä on semmoiset säännöt, että sitä ei lasketa. Siinä hienosti Backstrom torjuu. Valteva yritti sieltä vähän sivusta vetää. Juha-Matti Aaltonen hienosti yrittää. Mutta kuitenkin rystyllä menee jopa maaliin ja HIFK voittaa tämän ensimmäisen rankkarin. Odotetaan vielä toinen tähän väliin.
Siinä hienosti maalivahti ja Aaltonen tuulettelee. Todella hieno maali oli. Ja nyt katsotaan, mitä Backstrom tekee. Ei hänen tarvinnut hirveästi tehdä, koska se meni suoraan räpylään siitä. Ja otti vielä sen kiinni. Ja siinä vähän kattelee tätä kiekkoa. Lennart Petrel tulee sieltä. Ja taas vetää rystyllä. Tai mä en ole varma, vetikö se edellisessä, mutta kuitenkin hienosti vetää siitä rystyllä maalin. Ihan kahville Tuokkola menee. Oli ihan varma, että vetää tuonne vasemmalle, mutta ei kuitenkaan vetänyt. Ja siinä tuulettelee Petrel. Backstrom tulee sieltä. Oi, oi, oi. Nyt oli kyllä todella vaarallinen veto siitä. Tuppurainen yritti vetää sinne alakulmaan, mutta valitettavasti se menee tolppaan. Partanen vetää vähän liian kaukaa tuommoisen rystyn vedon. Ja se päättyy silleen, että se ei mene maaliin. Nyt katsotaan Backstrom. Oi, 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 oi. Todella rohkeasti vielä kaatuu tai kaataa itsensä tai laittaa itsensä maahan ja vielä kaataa hyökkäjä siinä samalla. Puustinen yrittää rysty maalia, mutta ei mene. Puustinen on kuitenkin todella hyvin yrittänyt, mutta ei tällä kertaa riitä hänen taidot. Backstrom ei itse asiassa tehnyt mitään ja ihmettelen, että miten Jyppiova veti tuosta ohi. Siitä olisi helposti voinut vetää alakulmaan, mutta välilläkään näin. Keronen tulee, yrittää vetää maalia, mutta ei mene. Sieltä tulee Jyppi hyökkää. Ei tule maalia. Ja Backstrom kuitenkin pelastaa tämän tilanteen. Ja nyt johtaa. IFK johtaa 2-0. Todella hyvin on mennyt. IFK:lla Kolehmainen yritti sieltä vähän yläkulmaan laittaa sitä kiekkoa, mutta ei kuitenkaan mene. Ja katsotaan vaikka noita videouusintoja. Katsotaan vähän näitä maaleja ja muita yrityksiä, mitä on tullut. Ja semmoista vielä mulla on teille, että jos te katsotte vielä tätä videota, niin jos saadaan 10 tykkäystä tähän videoon, niin mä tulen tekemään lisää ehdottomasti näitä NHL-videoita ja myös erityisesti näitä rankkarivideoita. Ja myös tulee myös näitä otteluvideoita, mutta mun pitää vähän leikkaa niitä kohtia, koska kuitenkin ne matsit kestää aika kauan. Ja silleen, niin kyllä mä tulen jossain vaiheessa tekemään semmoisen kunnon ottelun, jossa mä pelaan vaikka jotain mun kaveria vastaan, tai sitten mä pelaan ihan vaan botteja vastaan, tai jotain semmoista. Ja katsotaan tämän Lennart Petrelin maali. Todella hieno maali oli, siis todella huikee. Siitä hitaasti on menossa vetämään tuonne, mutta kuitenkin harhauttaa ja vetää siitä rystylää maali. Siis todella hieno maali omasta mielestä. Te voitte olla eri mieltä, mutta omasta mielestä oli todella hieno maali. Ja ei tässä muuta voi sanoa. Ja katsotaan, tässä vielä näkyy yritystä Jypillä. Ja tässä näkyi se. Mä en ole ihan varma, mutta tässä saattoi olla se, kun se menee tolppaan. Katsokaa siitä. Just ja just olisi voinut mennä alakulmaan, mutta valitettavasti käy huono tuuri ja se menee tolppaan. Mutta kuitenkin tämmönen video tällä kertaa. Muistakaa tykätä, jos piditte videosta. Lähetä kommenttia alle, jos on kysyttävää tai muuta kertovaa. Ja voi myös ehdottaa, mitä joukkueita mä laitan silleen, että mä voin olla vaikka Tappara tai joku muu joukkue ja sit mä jotain muuta SM-liigajoukkuetta vastaan. Ja kyllä mä voin myös NHL-joukkueella pelata joitakin matseja ja silleen. Ja muistakaa myös tilata mun kanava. Koitetaan saada 700 tilaajaa täyteen. Tällä hetkellä on 694. Please tilatkaa kanava ja muistakaa painaa kellonappia. Tämmönen video tällä kertaa. Ja se on morjens! Okei. Okay.